Ja tällä tunnarilla lähti käyntiin One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa tuttuun tapaan suomalainen lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään Esa Juutilainen jatkaa viime viikon opetusta kristityn kasvusta. Kiitos sieluni mun ja koko voimani, kiitos pyhäni. Herran nimi pyhä on, Herran nimi pyhä on. Kiitos sieluni muun ja koko voimani. Mä oon miettinyt niitä asioita, jotka erikoisesti meidän aikana vaikeuttaa hengellistä kasvua seurakunnan keskellä. On totuus, että etenkin nuorten kohdalla on paljon enemmän semmoisia kiusauksia ja koettelemuksia, mitä ei ennen ollut. Mitä koskaan ennen ollut, niin tänä päivänä on. Ja sen takia voi sanoa, että etenkin nuorten kohdalla niin on paljon vaikeampi kiinnittää katse niin kuin vaan näihin hengellisiin arvoihin. Ja kun mä ajattelen sitäkin, että meidän työpaikallani on Vesa, joka on koko ikänsä tehnyt tai 30 vuotta lapsityötä ja koko ajan vaan kierrokset nousee, että pitää keksiä hienompaa rekvisiittaa lastenleirille, että lapsia saadaan mukaan. Koska muuten ne jää kotiin pelaamaan tietokonepelejä, ellei leirillä ole jotain kauhean hauskaa. Mutta se, että niin silloin kun me rakennetaan tätä rekvisiittoja, niin meidän pitää se hengellinen elämä, hengellinen opetus pitää olla samalla tasolla. Ettei se jää siihen, että rakennetaan vain rekvisiittaa. Mutta se on hienoa, että seurakunta vastaa ajan haasteisiin. Ja mun mielestä se on ihan oikein. Kun Paavali kirjoittaa Timoteukselle, niin hän sanoo siellä että kirjassaan, että pakene nuoruuden himoja. Hän tarkoittaa sitä, että pysy kaukana niistä kiusauksista, jotka voi houkutella sua. Yksi varma tapa säilyttää itsensä puhtaana, lankeamattomana, on se, että pysyy kaukana niistä asioista, jotka tietää itselle heikkouksiksi. Pysyä lähellä Jeesusta ja kaukana kiusauksista, niin siinä on se salaisuus. Ei kannata mennä sinne, missä tietää itsensä olevan heikoilla. Me länsimaiset ihmiset ollaan totuttu ulkonaisesti hirveän helppoa elämää. Me etsitään aina helpointa ratkaisua ja me ollaan mukavuuden halusia. Ja se on ihan luonnollista, kun syntyy korkean elintason yhteiskuntaa, niin kasvaa siihen. Ja on sitten vaikea lähteä elämään erilaista elämää. Eikä se ole se salaisuus, että meidän tarvitsisi luopua elintasosta, mutta se, että siinä on korkeampi kynnys lähteä elämään sillä tavalla, että alkaa uhrautua toisten puolesta, elämään toisten ihmisten hyväksi. Mutta kuitenkin se on niin, että siunaus rikkaaseen hengelliseen elämään ei ole oikotietä. Monet on sitä kyllä etsinyt, mutta ei sitä kukaan löytänyt. Ainoa tie on se, että viettää aikaa paljon Jeesuksen seurassa. Lukee Raamattua, rukoile, käy kokouksessa ja lukee hyviä hengellisiä kirjoja. Hengellinen sodankäynti on taistelua meidän ajatuksista. Ne asiat, mitä me tehdään ja puhutaan, ajatellaan, niin ne hallitsee meitä. Jos sä oot koko päivän puolukassa, niin kun sä meet nukkumaan, niin sä näet puolukan kuvia silmissä. Eikö se ole niin? Jos sä luet hengellisiä kirjoja, niin hyviä hengellisiä kirjoja, niin ne ajatukset on sun päässä. Se, että ensimmäinen asia, kun me tullaan uskoon, niin ei ole se, että meidän pitäisi oppia tekemään jotain,
ja muuttumaan ja pyhittymään, vaan ensimmäinen asia on se, että meidän pitäisi oppia lepäämään Kristuksessa. Se on tärkein asia. Se, että pieni lapsi, niin ei se tee mitään muuta, kun se on siinä äidin sylissä ja imee rintaa. Ja sitä hoidetaan. Ja se on se tärkeintä, että me opitaan lepäämään siinä Jumalan armossa. Ei se, että me tuijotetaan itseämme ja omia heikkouksia ja omaa huonoutta, vaan me eletään, levätään vaan armossa. Mä muistan, kun yksi poika tuli kerran sanomaan yhdelle saarnaajalle, että mä oon 3 kuukautta ollut uskossa, eikä mulle mitään tehtävää annettu seurakunnassa, että mä en ole kohta uskossakaan. Niin saarnaaja sanoi sille, että jos sä et voi 1,5 vuotta vaan levätä Kristuksessa, niin et sä sitten kyllä säilykkää uskossa. Ja kyllä se niin on, että se on nimenomaan se tärkein asia, että meidän pitää oppia lepäämään Kristuksessa. Vasta sen jälkeen tulee se, että meidän pitää oppia kuuliaisuutta. Meidän pitää oppia tekemään sitä, kun Jumala rupeaa puhumaan meille asioita, niin me tehdään, mitä Jumala puhuu. Ja tähän kuuliaisuuteen liittyy kaikki se hengellisessä elämässä eteenpäin meneminen. Ja myöskin se, että me uskalletaan olla Jeesuksen valona siellä, missä me ollaan. Mä oon omassa elämässä huomannut sen, miten tärkeää se oli etenkin uskoelämän alussa, että mä uskalsin tunnustaa Jeesusta. Mä olin hirveän arka puhumaan siitä, mutta ja mä olin vähän semmoinen, että mä muistan, kun mun ylioppilasjuhliin tuli nuorisotyöntekijä onnittelemaan ja sitten sanoi, että kun saataisiin nämä sun veljetkin vielä uskoon. Mä vastasin, että hyvä, kun tässä itsekin säilyisi uskossa. Että ei mulla ollut semmoista näkyä, enkä mä kenellekään uskaltanut puhua uskon asioista muuta kuin niille mun lähimmille ystäville mä kerroin sen asian. Mutta se, että mä ajattelin, että eihän se ole mitään edes positiivista signaalia maailmalle, että tämmöinen näin huono ihminen kertoo siitä, että on uskossa. Mutta mun elämä oli hirveän semmoista kuivaa ja mä rukoilin Jumalalta, että mikä tässä oikein on vikana. Yhtenä aamuna mä herään ja mä tunnen valtavan voimakkaan Jeesuksen läsnäolo siinä huoneessa. Ja mä istun sängyn äärellä ja mä ihmettelin, että mitä tää oikein on. Ja yhtäkkiä Jeesus puhui mulle ja Jeesus sanoi mulle tällaiset sanat. Minä olen sinun kanssasi, kun sinä kuljet minun nimessäni. Sitä ei voi kuvata, minkälaista se oli, kun Jeesus puhui mulle suoraan. Jeesuksen ääni oli niin kaunis ja rakastava, että sitä ei voi kuunnella itkemättä. Ja mä täytyy sanoa, että ennen kuin mä tulin uskoon, niin mä en ollut 5 vuoteen itkenyt. Mulla oli semmoinen asenne jossakin vaiheessa ollut, että musta tulee semmoinen kovis, että mä en itke koskaan, mutta Jeesuksen ääntä ei voinut kuunnella itkemättä. Jeesus oli kerran aikaisemminkin ilmestynyt mulle. Mutta sillä hetkellä, kun Jeesus sanoi nämä sanat, niin mä samalla ymmärsin sen, että se salaisuus on se, että mä kerron ihmisille siitä, että mä oon uskossa. Odotin armeijaan pääsyä ja olin rakennuksella töissä ja en mä ollut siellä uskaltanut todistaa, niin mä tein sen, että mä seuraava päivänä, kun menin töihin, niin mä menin Raamatun kanssa ja mä luin siellä ruokatunnilla Raamattua. Ja siitä se alkoi. Mun elämä muuttui. Se on yksi asia, että me uskalletaan todistaa Jeesuksesta tavalla tai toisella. Se ei tarkoita sitä, että sun pitäisi olla tuolla kadulla todistamassa. Frank Manks on sanonut sillä tavalla, että kun Jeesus pelastaa ihmisen, hänen täytyy pelastaa ihminen 3 kertaa. Ensin synneistä, sitten tästä maailmasta ja sitten takaisin tähän maailmaan. Ja se, että Jeesuksen täytyy pelastaa ihminen takaisin tähän maailmaan, ei tarkoita sitä, että sun pitää mennä kadulle evankelioimaan tai jonnekin muualle, vaan sitä, että sä uskallat siellä omassa ympäristössä, missä sä elät, niin olla Jeesuksen valona ja Kristuksen tuoksona. Ja kun sä oot siellä Jeesuksen valona, niin sä vaikutat siihen ympäristöön, sä muutat sitä. Jeesus sanoo uskovaisia maailman suolaksi. Ja Jeesuksen aikana suolaahan laitettiin lihaan ja kalaan sitä varten, että se ei pilaantunut. Ei ollut semmoisia pakastusjärjestelmiä kuin meillä, vaan suola oli se, joka esti lihan pilaantumista.
Ja Jeesus vertasi sitä, että seurakunta on tämmöinen suola tässä maailmassa, joka estää maailman pilaantumisen. Suolalla on toinenkin vaikutus. Suolan merkitys on myös siinä, että se tekee janoseksi. Ja se, että jos me ollaan maailmassa maailman suolena, niin se antaa meidän elämälle tarkoituksen ja Jeesuksen läsnäolon, niin kuin mäkin omassa elämässäni koin sen. Jeesus ei pelastanut meitä ketään meitä itseämme varten, vaan sitä varten, että me voitaisiin olla hänen valonaan maailmassa. Alkuseurakunta kasvoi valtavalla voimalla, mutta se ei kasvanut suurkokousten kautta, vaan sillä tavalla, että tavalliset uskovat veivät sanaa ystävilleen ja tovereilleen ja naapureille. Kerran multa kysyttiin sitä, että minkälainen on teltan työntekijä, mitä se tarkoittaa, kun puhutaan teltan työntekijöistä. No, teltan työntekijä tulee Paavalista, kun Paavali oli teltan työntekijä ja hän Korintossa työkseen korjasi telttoja ja teki telttoja, koska se oli hänen ammattinsa, maallinen ammattinsa. Ja siinä sivussa hän julisti evankeliumia. Ja teltan työntekijöiksi sanotaan ihmisiä, jotka lähtee tuonne maailmalle oman työn varjolla julistamaan evankeliumia ja tekemään evankeliumin työtä. Mutta mä vastasin tälle, joka kysyi tätä asiaa, että teltan työntekijä on semmoinen ihminen, joka lähtee lähetysmaahan ja elää siellä samalla tavalla kuin uskovan pitäisi elää kotimaassakin. Se on hassua, että me ajatellaan sitä, että samat ihmiset lähtee joskus teltan työntekijäksi toisiin maihin, mutta ne ei elä samalla tavalla siellä kotimaassaan. Meillä pitäisi olla aina se näky, että me voitetaan ihmisiä siellä, missä me ollaan. Mulla on suorastaan semmoinen pakko mieleen, että kaikkialla missä mä oon, niin mä aina rukoilen sitä, että mä voisin jollekin ihmiselle todistaa Jeesuksesta. Ja tämmöisiä erilaisia tilanteita, mä olin kerran Lapissa mun poikien kanssa hiihtoleirillä ja mä rukoilin, että Jumala antaisi yhden ihmisen sille matkalle, jolle mä voisin todistaa. Ja sitten tämmöinen yksi mies tulee mun viereen istumaan semmoiselle penkille. Oli 20 astetta pakkasta ja istutaan siinä kovassa pakkasessa. Ja mä ajattelin, että miten mä aloittaisin hänen kanssaan keskustelua. Ja sitten hän laittoi tupakan palamaan ja puhalsi savut suoraan mun päälle. Ja mä lähdin loukkaantuneena muualle. Ja silloin pyhänkin sanoi mulle, että tässä oli muuten se mies. Sitten mä olin hirveän pahoilla, niin mä sanoin Jumalalle, että anna mulle toinen tilaisuus. No kävi niin, että mentiin semmoiseen hissiin. Miksikä niitä nyt sanotaan, semmoiseen suljettuun hissiin, ja ihmisiä ohjattiin niihin aina, että ne saatiin täyteen. Mutta siinä tuli joku häslinki, eikä sinne, mä kerkäsin sinne just, ja yksi mies työnnettiin mun perässä, ja se oli tämä sama mies. Ja heti alusta lähtien hän kysyi jotain multa, jonka avulla se asia meni hengellisiin asioihin, ja mä koko matkan sain puhua hänelle Jeesuksesta. Ja kun me päästiin perille sinne ylös, niin hän kiitti mua ja sanoi, että oli tosi mielenkiintoinen keskustelu. Toivottavasti voitaisiin joskus jatkaa. Ja tämmöisistä asioista Jumala on antanut mulle semmoisen ilon. Että se on, mä oon kokenut sen, että se on valtava ilo, kun saa todistaa ihmisille. Ja mä uskon, että Jumala haluaisi, että meillä kaikilla olisi tämmöinen jano. Me oltiin tänä aamuna tuolla lenkillä juoksemassa Sirkun kanssa ja sitten siinä oli kaksi pikkupoikaa keinumassa, niin ne oli ulkomaalaistaustaisia ja ne hymyili vaan meille. Ja kun mä hymyilin niille takaisin, vaikka mä en sanonutkaan sanakaan, niin mä sanoin Jumalalle, että kun mä saisin jotenkin hymyillä niille niin, että mä kertoisin sinusta. Ja mä uskon sen, että me voidaan välittää Jumalan rakkautta paljon useammalla keinolla kuin me kuvitellaankaan, jos meillä on vaan se halu. Alkuseurakunta kasvoi vauhdilla, mutta se ei kasvanut suurkokousten kautta, vaan sillä tavalla, että uskovat vei sanaa ystävilleen, työtovereille ja naapureille. Kolmas asia, että meidän pitäisi pyrkiä koko ajan muuttumaan Jumalan tahdon mukaan. Roomalaiskirja 12.2 sanoo tällä tavalla. Älkää mukautuko tämän maailman ajan menoon,
vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, jotta voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää ja hänen mielensä mukaista ja täydellistä. On hienoa, kun on löytänyt oman paikan Kristuksessa ja oman paikan olla Jeesuksen valona. Mutta on hyvä muistaa, että meidän pitäisi koko ajan muuttua enemmän ja enemmän Jeesuksen kaltaisiksi. Tässä moni uskovainen menee sillä tavalla harhaan, että kun me pyritään olemaan parempia uskovaisia, niin me kuvitellaan, että me voidaan itse muuttaa itsemme semmoisiksi, että me voitaisiin miellyttää Jumalaa enemmän. Ja kuitenkin se on niin, että me ei voida miellyttää Jumalaa millään muulla tavalla kuin uskomalla Jeesukseen. On tärkein asia se, että sä ymmärrät, että sä et voi miellyttää Jumalaa omilla teoillasi. Ihminen ei voi tehdä koskaan enempää kuin Jumalan tahdon ja niitä tekoja, jotka Jumala on valmistanut sua varten. Ja kun sä elät niissä teoissa, niin sä ymmärrät sen, että sä et niilläkään teoilla miellytä Jumalaa, vaan sä teet sitä, mitä Jumala on vaikuttanut sun elämässä ja antanut sulle niitä tekoja. Mutta se, että jos me ei ymmärretä, että Jumalan armo kasvattaa meitä, että Jumalan armo muuttaa meitä semmoisiksi kuin Jumala haluaa, niin me ollaan menossa vaaralliseen suuntaan. Niin kuin mä aloitin tuossa, että kunhan vain vaellamme samaa tietä, niin se tie on siis Jumalan armossa vaeltaminen. Meille on ominaista se, että me halutaan tehdä itse kaikki. Muuten se ei tunnu oikealta. Jos me ei jotenkin uhrauduta, jos me ei kärsitä jotenkin uskon takia tai tehdä jotain Jumalalle, jotain semmoista, mikä on meistä itsestämme kiinni, niin me ajatellaan, että me ei olla kunnon uskovaisia. Jeesuskin uhrautui niin paljon meidän puolesta, niin meidänkin täytyy tehdä jotain. Tämä johtaa siihen, että mä en ole tarpeeksi hyvä uskovainen, ellei mä tee sitä ja sitä tarpeeksi. Ja ennen pitkää tämmöiset opit johtaa siihen, että ihmiset alkaa ruoskimaan itseään enemmän ja enemmän. Ja ajatellaan, että meidän pitäisi kärsiä Jeesuksen takia, että me voitaisiin olla hyviä uskovaisia. Ja kuitenkaan se ei ole niin. Jeesus teki jo kaiken, jotta me saataisiin vaan levätä hänessä ja ottaa vastaan hänen tekojaan. Kolossalaiskirja 2.20 Paavali kirjoittaa tällä tavalla. Jos te olette Kristuksen kanssa kuolleet maailman alkeisvoimille, miksi te ikään kuin eläisitte maailmassa, annatte määrätä itsellenne sääntöjä, kuten älä tartu, älä maista, älä kosketa. Nehän ovat ihmisten käskyjä ja oppeja, ja ne koskevat sellaista, mikä on tarkoitettu käytännössä häviämään. Niillä tosin on viisauden maine itsevalitun Jumalan palveluksen ja nöyryyden ja ruumiin säälimättömyyden kohtelun vuoksi, mutta mitään arvoa niillä ei ole, ja ne noudattavat vain, ja niitä noudatetaan vain lihan tyydyttämiseksi. Mulla on tämä Raamattu kansalle -käännös, mitä mä käytän nyt, ja meinaan ruveta väkisin lukemaan vanhan käännöksen mukaan, mitä on tottunut lukemaan. Tällainen itsensä ruoskiminen on itse valittua Jumalan palvelusta. Ja Paavali sanoo, että se tapahtuu vain lihan tyydyttämiseksi. Me voidaan ajatella sillä tavalla, että kun me ollaan uskossa, niin meidän täytyy kieltäytyä yhdestä ja toisesta asiasta, niin me ollaan parempia uskovaisia. Mutta näin se ei ole. Me monta kertaa kieltäydytään, halutaan luonnostaankin kieltäytyä semmoisista asioista, jotka Jumala on tarkoittanut meille hyväksi. Koska kun ihminen on tullut uskoon ja sitten tulee se halu palvella Jeesusta ja tehdä Jumalan tahtoa asioissa, niin sitten kun sieluvihollinen huomaa, että ihminen on oivaltanut jonkun totuuden hengellisessä elämässä, niin sieluvihollinen rupeaa viemään sitä ihmistä aina siihen toiseen suuntaan, siihen toiseen äärimmäisyyteen. Ja kun meille tulee se halu, että me halutaan palvella Jeesusta, niin sieluvihollinen ajattelee, että okei, kun mä en pysty tuota jarruttaa, niin viedään se liian pitkälle tuohon toiseen suuntaan. Ja silloin tulee tämmöinen itsensä ruoskiminen kysymykseen, jossa me ajatellaan, että me ollaan parempia uskovaisia, kun me aletaan ruoskimaan itseemme.
Paavali sanoo, että tämä tapahtuu vain lihan tyydyttämiseksi. Jotkut ajattelevat, että kun mä elän mahdollisimman askeettista elämää, niin se on hurskaampaa, mutta tämä ei ole Raamatun opin mukaista. Tiitus 2.11 Paavali kirjoittaa, Jumalan armo on näet ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille, ja se kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maailmalliset himot ja elämään siveästi, vanhuskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailmanajassa. Kun lihallinen ihminen rupeaa laittaa lihansa kuriin lihan keinoin, niin jos se onnistuukin siinä, niin todellisuudessa lihallisuus on saanut vain toisen muodon. Mutta kun me Jumalan hengellä laitetaan liha kuriin, niin silloin Jumalan henki on saanut vallan. Jos me saadaan olla Jumalan armon kasvatettavana, niin me voidaan muuttua Jumalan tekona hengellisiksi ihmisiksi. Se on siis Jumalan teko meissä. Kun me opitaan, että vain Jumalan armo muuttaa meitä, niin me ymmärretään, että vain Jumalan armosta me voidaan kantaa hedelmää Jumalalle. 1 Korintolaiskirja 15.10 Paavali kirjoittaa, mutta Jumalan armosta minä olen se, mikä olen, eikä hänen armonsa minua kohtaan ole ollut turha. Olen tehnyt enemmän työtä kuin kukaan heistä, en tosin minä, vaan Jumalan armo, joka on ollut minun kanssani. Huomaa, että tässä Jumalan armossa eläminen ei tarkoita helppoa elämää, vaan pikemminkin vaivannäköä, uhrautumista ja taistelemista. Sekin on armoa, että Jumala vaikuttaa meissä tällaista. Että meillä tulee sellainen halu, että me halutaan nähdä vaivaa, että me halutaan uhrautua ja me ollaan valmiit kärsimään Jeesuksen nimen takia. Ja minkä takia, voidaan ajatella, että mitä lihallinen ihminen voi ajatella sitä, että minkä takia, mitä armoa tämmöisessä on, että ihminen joutuu kärsimään. Mutta Raamattu opettaa sitä, että se on armoa, jos me saadaan Jeesuksen nimen takia kärsiä. Kun Jumala pyytää meitä luopumaan jostakin tai kärsimään, me joudutaan kärsimään jostakin asiasta Jumalan valtakunnan takia, niin Jumala antaa sen aina monin kerran meille takaisin. Tämä on vaikea ymmärtää, ellei sitä ole kokenut. Mutta Raamattu opettaa, että on etuoikeus, että me saadaan kärsiä Jeesuksen takia. Hengellinen aikuus on sitä, että me ollaan opittu kärsimään ilolla Kristuksen takia. Eli siitä, että me opitaan iloitsemaan siitä, että me saadaan kärsiä Jeesuksen takia. Huomaa, että Raamaton mukaan kärsimys ei ole mikään kirous, vaan pikemminkin se on nimenomaan siunaus. Raamattu opettaa, että kärsimys saa aikaan kuuliaisuutta. Hebrealaiskirja 5.8 sanoo, että vaikka hän oli poika, hän oppi kuuliaisuuden siitä, mitä hän kärsi. Jeesus, miten se voi olla mahdollista, että Jeesus oppi kuuliaisuuden siitä, mitä hän kärsi? Tämä jatkuu tältä, että kun hän oli tullut täydelliseksi, hänestä tuli iankaikkisen pelastuksen aikaansaaja kaikille, jotka ovat hänelle kuuliaisia. Kun sanotaan, että Jeesus tuli täydelliseksi, niin eihän se tarkoita sitä, että Jeesuksen olisi pitänyt tulla täydelliseksi, koska hän oli aina sitä. Vaan sillä tarkoitetaan sitä, että kun Jeesus oli täyttänyt kaikki ne tehtävät, jotka hänen piti, jotta hän pystyi kuolemaan meidän puolesta ristillä. Jeesus tuli ihmiseksi. Hän oli kaikissa kiusattu niin kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Ja Jeesus tuli koetelluksi ihmisenä. Ja siksi hän kelpasi uhriksi ihmisten puolesta. Ja tätä tarkoittaa, että Jeesus tuli täydelliseksi. Eli hän täydellisesti suoritti kaiken sen, mitä hänen piti tehdä. Mutta koska Jeesus oppi kärsivällisyyden kautta kuuliaisuuden, niin mekin opitaan kuuliaisuutta siitä, mitä me kärsitään. Jos meidän elämä on vaan helppoa elämää, me ei opita sillä kuuliaisuutta. Joskus me joudutaan kärsimään omien syntienkin takia. Ja Raamattu sanoo, että sekin on armoa, että me joudutaan kärsimään, koska se kasvattaa meitä. Hengellinen aikuus on sitä, että me otetaan sama asenne kuin mikä Jeesuksella oli.
1 Pietari 4:1 sanoo, koska siis Kristus on kärsinyt lihassa, ottakaa tekin aseeksenne sama mieli, sillä se, joka on kärsinyt lihassa, on lakannut synnistä. Ette te enää eläisi tätä lihassa vielä elettävää aikaa ihmisten himojen, vaan Jumalan tahdon mukaan. Aralla mielellä Jumalan tahdon etsiminen ei tuo meille ahdistusta eikä ryppyjä otsaa, vaan se tuo meille ilon. Semmoisen aidon ilon, joka tulee Jumalalta. Jeesuksesta sanotaan hebrealaiskirja 1:9, sinä rakastit vanhuskautta ja vihasit laittomuutta, sen tähden Jumala, sinun Jumalasi, on voidellut sinua iloöljyllä enemmän kuin kumppaneitasi. Vanha käännös sanoo, tämä on vähän eri tavalla, mutta se, että kun me vihataan laittomuutta ja rakastetaan Jumalan tahdon tekemistä, niin se antaa meille suuremman ilon kuin mikään muu asia tässä maailmassa. Paavalin kirjeestä näkyy, että hän todella rakasti niitä seurakuntia, joita hän oli ollut perustamassa. Jos joku lankesi, niin Paavali koki sen omaksi epäonnistumisekseen. Paavali sanoi, että kuka on heikko, ettei minäkin olisi heikko, kuka lankeaa, ettei se minua polttaisi. Sen takia Paavali opetti seurakuntia niin hellästi kuin pysty, ettei kukaan luopuisi uskosta. Silloinkin, kun hän nuhteli ihmisiä, niin hän oli niin varovainen kuin ikinä pysty, ettei hän olisi ketään saanut luopumaan uskon elämästä kilvottelemisesta. Mä oon ajatellut tätä Tessalonikirjeen 4. lukua, 1. Tessalonikirjeen 4, miten hienosti Paavali tässä sanoo, kun hän nuhtelee itse asiassa tessalonikalaisia, mutta hän aloittaa näin. Sitten vielä, veljet, te olette oppineet meiltä, miten teidän tulee vaeltaa ja olla Jumalalle mieleen, ja niinhän te vaellattekin. Mutta Herrassa Jeesuksessa me pyydämme ja kehotamme teitä edistymään siinä yhä enemmän. Jos et nähnyt Esa Juutilaisen viime viikon alkuosaa tähän opetukseen, niin voit käydä nettisivuillamme www.onewaymission.fi ja sieltä klikkaa ohjelma-arkisto. Kiitos tästä kerrasta ja toivottavasti nähdään viikon kuluttua.